Scanoffice Oy on yksi Pohjois-Euroopan suurimmista ilmankäsittelylaitteiden maahantuonti- ja tukkuliikkeistä. Tuotteemme tulevat maailman huippuvalmistajilta. Asiakaskuntamme koostuu pääasiassa kylmä- ja LVI-alan urakoitsijoista. Ilmalämpöpumput ja ilmastointilaitteet, kosteudenpoistimet, ilmankostuttimet, ilmanjäähdyttimet, kiertoilmakojeet ja paljon muuta. Oma teknisen tuen osastomme huolehtii jälleenmyyjiemme koulutuksesta sekä takuuasioiden käsittelystä ja varaosapalveluista. Liikevaihtomme on noin 24 miljoonaa euroa ja meille on myönnetty korkein luottoluokitus. Meitä on palvelemassa täällä sinua ja toivottamassa tervetulleeksi yhteensä 28 osaavaa alan ammattilaista. Ilmankäsittelylaitteet Scanofficelta, ilman muuta www.scanoffice.fi.